Nyt ollaan taas. Menee suoraan Taisteluhalu. Niin tosiaan se esitti tässä keppileikkiä. Se mikä sieltä löytyi, sekin oli vähän tällaista varovaista touhua, mutta sillä on kuitenkin taisteluhalua se -1 pienen verran. Ja se on aika paljon sellaista juuri tätä opittua toimintaa. Kerkkaa vastaan se ei niin kuin kauheasti sitten väännä. Joo, sitten hermorakenne. Se täällä justiin tulee, että sille annetaan palautumisaikaa, mutta se kerää sitä kuormaa ja se ei tahdo oikein sitten loppujen lopuksi, niin sielläkään se ei ole ihan oma itsensä, että se on hyvin varovainen tässä tilanteessa. Että se menee tänne -1 vähän hermostuneen puolelle. Temperamentti. Koiran vilkkausaste, millä tavalla se tarkkailee ympäristöä, sen reagoinnin nopeus, reagoinnin suunta. Nehän on sillä ihan kohdallaan. Tämä suunta ja se tarkkautsi kyllä näkee kaikki täältä ympäriltään, mutta ei kuitenkaan ole mikään salamasanteri. Eli siinä on sellainen pieni viive näissä toiminnoissa, eli arvosana on +2, kohtuullisen vilkas. Kovuus. Se muistaa sitten, kun sitä vähän säikäytetään tuolla ja sitten tuodaan uudestaan siihen paikalle. Tuossa noin sateenvarjolla. Se muistaa sen, haluaa pikkujen kiertää sieltä, mutta kulkee sinun mukana ihan mukavasti ohitse. Tynnyrillä huimaa pikkusen enemmän, mutta sinun avulla se tulee oikein mainiosti siihen ja tutustuu tynnyriin. Eli se muistikuva, niin se ei ole millään tavalla se jarru täällä näin. Eli se on arvosana +1, hieman pehmeä. Luokse päästävyys. Sitten kun muistat vapauttaa sen käskyn alta, niin alkuhaastattelussa tulee ihan ok, tutustuu, antaa koskettaa itseään. Samoin se antaa tehdä sen täällä joka puolella muuallakin. Eli arvosana +3, se on hyvä tahtoon luokse päästävä avoin koira. Laukaus, pelottomuus. Sillä nyt on pikkuinen sitä kuormaa jo päällä, mutta laukaukset ei varsinaisesti lisää sitä yhtään. Eli ne on plussan puolella, arvosana laukauskokematon. Sitten nämä pisteet. Nyt täällä joutuu laskemaan niin pluspisteitä 85. Vähennystä tulee kaiken kaikkiaan 60, niin loppupisteet on 25. Ja koska kyseessä on kollie, niin luonnetesti on myöskin hylätty. Mutta tällä on oikeus uusia vielä yhden kerran, aikaisintaan puolen vuoden päästä, mutta ennen kuin koira täyttää 7. Ja katseli ihan kaikessa rauhassa ja pikkusen nimenomaan anna sen tulla sieltä isukin varjosta pois. Aivan. Se on meinaan sellainen asia, mikä aika usein vaikuttaa, että jos se on pikkuinen tällainen ujompi koira ja sitten siinä on se vahvempi johtaja olemassa, mikä aina sanoo, miten asiat menee, niin sitten se on vähän niin kuin orpopiru, kun se otetaan tänne näin, niin kuin, että nyt pitää seisoo omilla jaloillaan. Ja ennen kaikkea sulla on hyvä kyky ohjata koiraa. Sä teit kaikkesi, eli sä pystyt palauttamaan suurimman osan aikaa koiraa tällä näin toiminnassa. Sulla oli hyvät kehut. Kyllä, se toimii ihan hyvin. Teillä on hyvä suhde ja vaali sitä. Kiitos. Kiitos. Näin.